Matkakuvaaja Tampereelta Yyterin rannalla, elämäni ensimmäinen kerta. Tulee Kalajoki mieleen tai Laatokan ranta. Laatokan rannalla viimeksi 93 jälkeen persona non grata ja nythän Ryssänmaalle ei parane mennä muuta kuin rynnäkkö panssarivaunulla ja voimakkaalla ilmatorjunnalla. Tässä Yyterin rantaa. Näin toimit vastuullisesti Yyterissä, how to act responsibly in Yyteri. Ja tässä on tämmöistä hienoa, aikamoista käkkärämäntyä on, että luulisi siellä muutaman linnunpesän olevan. Ja jatketaan kattelua, mitä täällä on tyrkyllä. Ollaan yhteyksissä myös kuntavaaleissa Tampereella 2025. Seppo Lehto, oma lista, valitsijayhdistys kautta yhteislistat. Yhteislista, jolle voi tulla omilla valitsijayhdistyksillään. Tehdään mahdollisimman laaja demokraattinen rintama perinteistä puoluekorruptiota vastaan. Nyt moro Yyteristä ja käännetään linssi toisinpäin. Moro.